Moi! Mä oon tehnyt parikin videota, jossa mä kerron, miten mä itse silloin aikoinaan, itse asiassa nyt jo yli 10 vuotta sitten, opin italian käyttämällä itse ensimmäistä kertaa tietoisesti tällaista luonnollista menetelmää, eli kuuntelemalla. Mutta mä en ole koskaan oikeasti puhunut siitä, mitä mä itse ajattelin, kun mä löysin tällaisen uuden muka taianomaisen tavan oppia kieliä. Nimittäin kyllä, myös mä olin aluksi erittäin skeptinen ja silleen, että ihanko toi olisi muka mahdollista. Mä olin ollut aina hyvä oppilas koulussa, mä tykkäsin opiskella ja mun oli aina ollut helppo oppia asioita ulkoa lukemalla ja kirjoittamalla muistiinpanoja. Toisin sanoen mä olin oikein ihanteellinen kielten oppilas, mä ymmärsin kielioppisääntöjä ja musta oli helppo vaan oppia ne ulkoa sama juttu sanaston kanssa. Mutta tämä ei tarkoittanut, että mä olisin oikeasti osannut puhua niitä kieliä, joita mä opiskelin ja joista mulla oli aina tosi hyvät arvosanat. Joten kun mä törmäsin tähän luonnolliseen oppimistapaan, mä olin, että okei, ei kuulosta uskottavalta, totta kai mun pitää oppia myös kaikki säännöt. Mutta koska mä tiesin, että mä en pelkillä yliopiston italian kursseilla mitenkään pystyisi oppimaan italiaa vuodessa, mulla oli siis vuosi aikaa ennen mun vaihto-opiskelua Sisiliassa, mä ajattelin, että ainakaan mä en menetä mitään, katsotaan toimiiko tää. Mä siis aloitin Italiano Automaticon videoista. Albertolla oli silloin noin 20 videon soittolista, jossa se puhui ensin tästä menetelmästä ja sitten muista mielenkiintoisista asioista. Mä muistan, että aluksi mun piti katsoa joka video varmaan 10 kertaa ja käydä ne oikeasti läpi, että mä ymmärsin yhtään, mistä niissä puhutaan. Musta ei todellakaan tuntunut, että mä edistyin mitenkään nopeasti aluksi. Ja niin kuin mä sanoin, mä oikeasti silloin aikoinaan tykkäsin kieliopista. Mä siis kävin samaan aikaan Italian tunneilla 2 kertaa viikossa, jossa me opiskeltiin perustervehdyksiä ja kielioppia. Ja mä muistan, että mulle tuli usein sellaisia oivalluksia kielioppisääntöjä opiskellessa, että hei, mä tiesin, että tää pitää sanoa näin, vaikka mä en ollutkaan opiskellut sitä sääntöä. Ne tuli mun Italian videoista. Ja aika nopeasti, eli varmaan 2 kuukauden jälkeen, nämä tunnit alkoi tuntua musta erittäin tylsiltä, koska mä olin jo paljon edistyneemmällä tasolla kuin meidän muu ryhmä. Mä olin siis päässyt itse paljon pidemmälle, vaikka mä opiskelin itsekseni vaan suunnilleen saman verran viikossa, kun nämä mun Italian oppitunnit kesti. Ja nyt kieliopin opettelu oppitunneilla tuntui vaan turhalta, koska mä pystyin itse omaksumaan ne paljon helpommin luonnollisen metodin avulla. Joten lopulta mun täytyy myöntää erehtyneeni. Oli todellakin mahdollista oppia vieras kieli keskittymättä kielioppiin. Jos sä haluat kuulla lisää, miten sä voit käyttää tätä luonnollista menetelmää sun suomen kielen opinnoissa, niin mä pidän ensi viikolla live-webinaarin, jossa me puhutaan tästä ja muista mielenkiintoisista asioista. Linkki on tämän videon alla. Nähdään siellä. Moikka!